Tervehdys Toivo ja muistihankkeen uutisista. Mun nimi on Maaret. Nämä uutiset me aloitetaankin aika isolla uutisella heti tähän kärkeen, koska Julia, joka on ollut tässä Toivo ja muistihankkeessa ihan alusta asti töissä, ei olekaan enää tässä töissä, vaan siirtyi uusiin tehtäviin ja nyt mulla on uutisankkuri kaverina Juho. Hyvää iltaa. Tervetuloa uutisankkuriksi. Kiitos Maaret. Minkälaiset ohjeistukset sulle annettiin tähän pukuhommaan? Ykköset päälle ja näytä tyylikkäältä. Joo, mulle ei tullut noita samoja ohjeita, mutta hyvä, että sulle. Niin minustakin. Juho on monille tuttu toimistosta, oot ollut pitkään monenlaisissa tehtävissä kyllä yhdistyksessä, mutta nyt sitten tämän Toivo ja muistihankkeen loppusoran ajan sitten tässä. Joo. Kiva kun olet. Kiitos, niin minustakin. Viime kerralla, kun meillä oli nämä uutiset, mehän julkaistaan nämä uutiset 4 kertaa tälleen videomuodossa, eli aina suurin piirtein yhtä aikaa, kun meidän muistiavisi jäsenlehti ilmestyy, niin me julkaistaan myös tämmöinen videomuotoinen uutiskatsaus. Ja nyt hoksaan tässä juuri, että meillä ei ole yhtään muistiavisia tässä näyttää teille sitä uusinta muistiavisia, mutta tässä videossa me kerrotaan niin kuin muutamista tapahtumista, mitä meillä on tulossa, ei suinkaan kaikkia, joten muistiavisi jäsenlehti kannattaa lukasta hyvin. Ja tietysti kaikki tapahtumat löytyy myös sitten tuolta nettisivulta ja Facebookista ja Instagramista ja monenlaisista paikoista. Mutta ennen kuin mennään niihin uusiin tapahtumiin, niin kerrotaan vähän menneistä tapahtumista, mitä meillä on tässä alkuvuonna jo ollut. Jep. Sä siirtyit Julian saappaisiin aamujumpan ohjaajaksi. Kyllä, aamujumppaa on pidetty keskiviikkoaamuisin ja aamujumpat jatkuu myöskin tästä eteenpäin. Eli etäjumppaa tietokoneen välityksellä toimitetaan sinne joka torppaan. Kyllä. Niin. Joo, eikä tarvitse ennakkoon ilmoittautua, kun nettisivulta löytyy linkki. Tuosta osoitteesta löytyy linkkiä sinne vaan joka keskiviikko kello 9. Toinen, mikä on myös semmoinen pysyväistoiminto, on meidän Laula kanssain musiikkiryhmä. Laula kanssain musiikkiryhmä on ja pysyy maanantai-iltapäivisin täällä muistiyhdistyksellä. Ja semmoinen iloinen uutinen tähän kohtaan, että me ollaan saatu Pohteelta semmoinen ihan mukavan kokoinen avustus sitä varten, että me voidaan nyt syksyn ja ehkä jo loppukevään aikana laajentaa tätä meidän musiikkitoimintaa myös muualle kuin Ouluun. Me ei vielä ihan tiedä millä paikkakunnilla, mutta jotakin sellaista on tulossa. Sitten meillä on etäpisteitä. Missäs meillä on ollut etäpisteitä? Raahen ryhmä on kokoontunut etäpisteessä. Kyllä, tässä on pientä pätkää Raahen ryhmätoiminnasta. Siellä onkin iso porukka. Ja toinen Toivo ja muistihankkeen etäpiste on sitten Pudasjärvellä. Kyllä. Hyvin olet oppinut nämä tässä muutamassa viikossa, mitä olet tässä ollut. On yrittänyt opiskella. Joo, kyllä. Tässä pätkää myös Pudasjärven ryhmästä ja meillä on ollut tässä 10 viikkoa harjoittelussa toimintaterapeuttiopiskelija Mari, niin tässä Pudasjärven videossa näkyy sitten, kun Mari ohjaa tämmöistä apuvälinetuokiota. Mari on ollut monessa mukana. Oikein hyvä tyyppi ja avuksi monenlaisessa hommassa. Raahen ja Pudasjärven ryhmästä voisi sanoa sen verran, että valitettavasti kun tämä meidän hankeaika on tässä kohtapuoleen kurvailemassa loppusuoralle, niin Raahen ja Pudasjärven ryhmät ei meidän toimesta enää syksyllä jatku, mutta Muistiluotsin kanssa ollaan käyty alustavia neuvotteluja, että ryhmät kuitenkin jatkuisi sitten alueilla, että ne ei olisi loppumassa. Okei, ryhmistä sitten meillä on no ei, kun vielä yhdestä ryhmästä. Eli meillä on yhteistyössä Tanssinkeskus Jojon kanssa ollut semmoinen luovan liikkeen Liikkuvat leidit-ryhmä naisille. Ja sitä on vielä 1 kerran jäljellä. Eli jos suinkin haluatte, niin torstaina voi tulla tähän Liikkuvat leidit-ryhmään. Tässä pikkupätkää siitä. Ja on oikein mukava ryhmä. Sitten meillä on ollut tilaisuuksia ja
vähän retkeäkin. Ystävänpäivän juhlaa piettiin tuolla Lämsäjärven leirikeskuksessa. Siellä oli mukavasti väkiä ja mukavaa ohjelmaa. Sitten meillä oli myöskin Kuopion reissu. Käytiin kylpyläreissulla ja Puijon tornilla vierailulla ja ruokailuja monenlaisia. Sitten käytiin myöskin konsertissa. Se oli tosi mukava ja tykätty reissu. Tässä pätkää Puijolta. Mennään sitten tuleviin tapahtumiin. Nämä on suurin piirtein aikajärjestykseen yritetty tässä laittaa, mutta saattaa siellä pientä heittoa ehkä olla. Mutta jos aloitetaan semmoisesta uudenlaisesta kurssista, 4 kerran kurssista, kun yhdessä muistisairauden kanssa. Se on tarkoitettu muistisairaille ihmisille ja heidän läheisilleen muistisairauden alkuvaiheeseen. Ja tämä ei ole tosiaan, vaikka tämä meidän Toivo ja muistihanke ensisijaisesti on pariskunnille, niin tämä yhdessä muistisairauden kanssa kurssi on tarkoitettu ihan kaikille. Eli ei tarvitse välttämättä puolison kanssa tulla, voi tulla jonkun muunkin kanssa siihen kurssille. Ja saa toki tulla myös yksin. Mutta mukaan mahtuu vain 12 osallistujaa, joten ilmoittautuminen tarvitaan ja ilmoittautuminen tehdään Muistiluotsin Riikalle. Riikan yhteistiedot on tässä. Ja tässä samalla näkyy myös sitten, että mitkä ne 4 kerran teemat sillä kurssilla on. Alkaa tosiaan huhtikuun lopussa tämä kurssi. Huhtikuun lopussa on myös vappuaatto ja silloin me pidetään semmoinen yhteislaulutilaisuus tuolla Kokardi-klubilla. Ja luvassa on myöskin munkkikahvia ja makkaraa ja myöskin yllätysesiintyjiä. Totta. Joo, ja yllätysesiintyjän takia jo kannattaa tulla sinne. Mikäs siellä yhteislaulujen teemana on? Ikivihreät iskelmät. Joo. Mä nyt hirveästi yritän lypsää sulta, että mitä siellä tapahtuu, miksi sinne kannattaa tulla. Sulla on siellä semmoinen hieno uusi kitara. Soitatko sitä siellä? Saattaa olla, että pääset näkemään myös tämän. Joo. Ja sulla on tommonen hieno, mutta en minäkään mitenkään niin kuin ilman soitinta ole. Minulla on saman värinen. Tuo on kyllä tyylikäs. Joo, mutta en mä osaa soittaa tätä. Että tää on vaan näön vuoksi. Joo, mutta ikivihreät iskelmät, yhteisalutilaisuus vappuaattona, munkkia ja kahvia ja kaiken näköistä muuta. Ai niin, ja sen tarjoulun vuoksi niin tänne pitää ilmoittautua tuonne toimistolle. Toimiston numero on tässä. Mikäs meillä sitten alkaa toukokuussa? Toukokuussa alkaa piitsipatikointi. Mitä se tarkoittaa? Piitsipatikointi on semmoinen mukava ulkoiluryhmä, eli kokoonnutaan tuonne Nallikariin ja käydään siellä semmoinen 1,5 tuntia reippailemassa, käydään vaikka vähän kävelemässä ja muuta ulkona verryttelyä ja lopuksi voidaan vaikka ryypätä kahvit, jos tuntuu siltä. Niin, siinä Nallikariin on rakennettu semmoisia mukavia omatoimieväitten syöntipisteitä esimerkiksi, ja sittenhän siinä on se uusi kahvilakin, niin joko omakustanteisesti kahvila siellä tai sitten omilla eväillä voi olla siinä mukana. Tuli tässä nyt just mieleen, että eikö olisi aika kiva sitten, kun kesä tuosta etenee tai kevät etenee, niin voisihan meillä joskus olla siellä Hietikolla vaikka joku pelikin. Oikein hyvin. Mölökkyä tai jotakin muuta. Mutta siis muistipariskuntien yhteinen ulkoilu, piitsipatikointi, alkaa toukokuun alussa. Työikäisten pariskuntien iltaryhmä kokoontuu vielä kertaalleen huhtikuussa tällä muistiyhdistyksellä, mutta semmoinen uusi juttu on nyt työikäisille pariskunnille, kun lauantaina 24.5. tämmöinen iloa ja toivoa virkistyspäivä. Se virkistyspäivä järjestetään yhteistyössä Keski-Pohjanmaan Muistiluotsin kanssa, eli myös sieltä tulee työikäisiä pariskuntia mukaan ja muutenkin tästä lähialueelta. Se on tuolla Villapuomissa, missä on Villapuomi, missä suunnassa noin suurin piirtein?
Olisiko se tuolla Hietasaaren suunnalla? On se siellä. Piti tarkistaa, että kuinka kärppänä se nyt on tässä uutisankkurina. Ihan hyvin se pysyy vielä tässä kärryllä. Joo, Hietasaaressa se on. Ohjelmassa on semmoista mukavaa yhteisötekemistä, tutustumista toisiin ihmisiin, uusiin ihmisiin, pizzaa ja villasukkia ja semmoista rentoa yhdessä olemista. Ja on sinne sitten varattu illaksi myös sauna, että jos siellä haluaa sitten porukalla saunoa lauantai-iltana, niin se on mahdollista myöskin. Ilmoittautua pitää jommalle kummalle meistä, niin tiedetään sitten, että minkä verran tarvitaan tarjoiluja ja muita. Siinä on muuten semmoinen pieni omavastuumaksu, eli se on 15 € henkilö. Mitäshän me osattaisiin sanoa tuosta seuraavasta asiasta, eli kommunikoinnin verkkomateriaalin testaustapahtumasta 8.5. Me ei kauheasti osata sanoa, koska... Joo, se on Muistiliiton omin sanoin hankkeen. Kommunikoinnin verkkomateriaalia. Niin, heidän tuottamaa materiaalia ja he haluavat siitä semmoista, ensinnäkin tietysti esitellä, että minkälaisia ne materiaalit on, mutta ottavat mielellään siitä vastaan myöskin palautetta, eli me yhteistyössä heidän kanssaan olla. Eli he järjestää ja me ollaan yhteistyössä siinä mukana, eli voi osallistua etänä tai voi tulla paikan päälle tänne muistiyhdistykselle, mutta miten voi vuorovaikutusta, kommunikointia tukea muistisairaan ihmisen kanssa, niin siitähän siinä on kyse. Ja on tosiaan tarkoitettu muistisairastuneille ihmisille ja sitten läheisille. Niin minä olen sen ymmärtänyt. Mutta ilmoittautua pitää meille jommalle kummalle. Joo. Tämä ei mennyt hyvin tämän tilaisuuden esittely. Kannattaa tulla paikan päälle katsoa, että mitä se on, niin sitten nähdään, mikä se on. Kesäkuussa 12.6. on pariskuntien kesäpäivä Koitelissa. Mm-hmm. Sinne tullaan omalla kyytillä. Ja jos tuntuu, että ei kyytiä oikein ole, niin meiltä voi kyllä kysyä kimppakyytimahdollisuuksia. Ne yleensä jollain lailla järjestyy kyytit kuitenkin. Siellä on ohjelmassa makkaranpaistua ja pidetään semmoset leikkimieliset kesäkisat. Ihan verenmaku suussa. Ja mukavaa yhdessä olua. Niin. Ja me ajateltiin, että jos me tarjotaan ne makkarat, niin tuokaa te muut eväät itsellenne. Eli jos haluaa termarikahvia tai pullaa tai mitä tahansa, mutta me tuomme makkarat ja sinapit ja ketsupit ja paperit ja muut semmoiset höppiäiset. Ja sen makkaran takia nyt sitten tähänkin pitäisi ilmoittautua, niin me tiedetään, että montako pakettia ostetaan. Kesäkuussa on sitten muutakin. Jatkappa, kun olet niin hyvin päässyt alkuun. Kiitos. 16. kesäkuuta maanantaina meillä on ohjelmassa ruusukahvit. Ja tämä ruusukahvit on tämmöinen perinteinen kesäinen tilaisuus tuolla Kempeleen Sarkkirannassa ihastuttavassa miljöössä. Ja tämä on tosiaan Rahkamaan vanha pihapiiri. Kiitos kutsusta jälleen kerran tänne kesätapahtumaan. Ja siellä on myöskin ohjelmassa kahvit ja muuta musiikkia ainakin. Ohjelmaa. Niin. Joo, ruusukahvit-nimitys tulee siitä, että se pihapiiri, vanha kaunis pihapiiri on täynnä erilaisia ruusupensaita, eri lajikkeita. Ja parhaimmillaan, jos oikein hyvin käy, niin tuossa juhannuksen kiepuroilla, niin nehän on kauneimmillaan kukassa, ne kaikki ruusut. Niin se ruusukahvit-nimi tulee siitä. Tosiaan lämpimästi Inkerille kiitos kutsusta. Tullaan tosi mielellään. Sitten ei se kesäkuu siinäkään vielä ole, vaan samalla viikolla, kun on ruusukahvin, niin ihan semmoinen lyhkäinen info tähän, että käydään yhdistyksen perinteisellä kesäretkellä, käydään Luulajassa tällä kertaa. Me ajateltiin, että kotimaa on koluttu niin monta kertaa nämä lähialueet, että nyt ajetaan Ruotsin puolelle. Kan du tala på svenska? Inte. Joo, se ei oikein silleen kovin vahvasti lähde, mutta toivotaan, että sen verran osataan, että pärjätään. Tästä kesäretkestä saa tarkemmat
tiedät tuolta toimistolta. Ja sinne on myöskin ilmoittautuminen sitten toimiston puolelle. Ja siis nettisivulta löytyy tietysti infot myös, mutta ilmoittautua pitää toimistolle. Onko vielä jotakin tästä, kun meidän muistiinpanoja katsotaan, niin onhan meillä vieläkin sitten yksi tapahtuma ennen kuin kesätauko alkaa heinäkuussa. Kyllä, kesäkuussa tapahtumia riittää. 24. päivä heinäkuuta. Mä hämäsin, kun mä puhuin heinäkuusta. Mutta 24. päivä kesäkuuta on kesätanssit Huvilinnassa. Huvilinnan terassilla. Ja siellä on esiintymässä Timo Jääskelä ja Kolmas linja tanssiorkesteri. Kyllä, on ollut meillä monessa paikassa Timo Jääskelä ja Kolmas linja esiintymässä ja on ollut semmoinen tykätty, niin kysyttiin heitä nyt sitten taas. Ja Huvilinnahan on Nallikarissa ja siellä se on siis se uusi, vauhtipuisto on muuttanut siihen uuteen kohtaan siellä, niin se Huvilinna on siinä vauhtipuistossa. Joo. Oikein tunsin, miten aivosolut kävi mutkan tuolla puolella ja tuolla puolella, kun ne yritti piirtää semmoista karttaa tuonne mun mieleen. No niin, oltaisiko me saatu meidän tämänkertainen uutiskatsaus tässä Kyllä tämä tehtyä. alkaa olla loppupuolella. Ihan pikkusen semmoinen tuntuma jäi, että ei tämä nyt ihan parhaimmalla mahdollisella tavalla, eli selkeämmällä mahdollisella tavalla mennyt, mutta ihan okei tälle ensimmäiseksi kerraksi. Kyllä sulle. Joo, ja toimitukseen voi soittaa aina ja kysyä lisätietoja, jos joku näistä jäi epäselväksi. Niin ja antaa palautetta. Palautettakin otetaan vastaan. Joo. Ja sulle ihan tiedoksi tässä vaiheessa, että meillä ei tosiaan sitä pukupakkoa nyt sitten ole, että välttämättä ei tarvitse Toivo- ja muistihankkeessakaan kuitenkaan olla puku päällä, mutta toki saa olla. Harkihe ihan itse. Mä mietin vielä huomenna. Joo. Mutta tapaamisiin tapahtumissa. Nähdään.